No tämä näytelmähän on niin kuin mun mielestä muhinut silleen useamman vuoden, koska tämän idea niin kuin siihen, että miten me lähdettiin työstämään tätä ja ehkä niihin teemoihin, mitä kiinnosti käsitellä, lähti alun perin semmoisesta pöytäroolipelistä kuin Ten Candles. Nyt me ollaan työryhmän kanssa kyllä menty aika kauaskin niistä jutuista, mutta ehkä se semmoinen niin kuin kauhu, jotenkin pelko lopusta ja sen tyyppiset asiat ja sitten tietysti se pimenevä maailma, niin ne on sellaisia asioita, mitkä on pysynyt niin kuin temaattisesti myös siitä pelistä. Ja sitten tässä kaikessa on vaikuttanut tosi paljon se, että mä oon ollut aina siis ihan pienestä asti tosi kiinnostunut niin kuin kauhusta ja kummitustarinoista ja kaikesta semmoista pelottavasta. Mutta mitä kautta tähän teokseen lähti oli se, että jos niiden rinnalla tutkisi myös toivoa ja sitä toiveikkuutta, että mikä on tavallaan ihmisillä se, mikä herättää niitä toivon tunteita silloin, kun ollaan tosi epätoivoisessa tilanteessa. Eli me ollaan tosiaan tehty tämä teos työryhmälähtöisesti, eli tarkoittaa, että kun me lähdettiin tekemään, niin meillä ei ollut valmista käsikirjoitusta. Mulla oli ohjaajana just nämä tietyt teemat ja semmoiset aiheet, mitä halusin käsitellä, mutta sitten mäkään en voinut tietää, että mitä siitä lopulta tulee, vaan se syntyi myös siitä, että mitä työryhmä sinne tuottaa. Meidän tässä työryhmälähtöisessä työtavassa ollaan käytetty tosi paljon kirjoittamista, eli näyttelijät on itse kirjoittanut suoraan kohtauksia ja sitten he on kirjoittanut semmoisia ajatuksen virtatekstejä ja me ollaan kirjoitettu kirjeitä todellisille ihmisille ja hahmoille ja sitten me ollaan sen lisäksi työskennelty tosi paljon äänen kanssa, tutkittu millaisia ääniä tästä tilasta lähtee ja millaista ääntä esineistä ja ihmisistä lähtee ja sitten tehty myös suoraan improvisaatiokohtauksia ja esimerkiksi improttu hahmoja. Me ollaan just viime viikolla puhuttu, että tämä on niitä teoksia, missä me ei haluta alleviivaa liikaa mitään sanomaa. Meille kaikille tämä liittyy hyvinkin tiiviisti tämänhetkiseen maailmaan sekä henkilökohtaisella tasolla että laajemmassa mittakaavassa. Mutta on myös sellainen teos, missä me ollaan haluttu, että jokainen katsoja voi löytää sen oman merkityksen, koska noista tarinoista, mitä tuolla lavalla on, voi löytää tosi monenlaisia yhtymäkohtia varmasti sekä henkilökohtaiseen elämään että nykymaailmaan. Tämä Maneerin tila on ollut jotenkin siis tosi kiinnostava tähän. Pelkästään se, että on tämmöinen kellaritila ja aika pieni, niin se on tuonut tosi paljon tähän. Ja se, että miten me saadaan täällä oltua esimerkiksi yleisön useammalla puolella ja millaisia kaikkia ääniä pelkästään tästä tilasta lähtee. Tuolla lavalla on tosi paljon kaikenlaisia seinämateriaaleja ja ovia ja kaikkea muuta, mitä voi kolistella ja rapistella ja muuta. Ja se on ollut ihan tosi kiehtovaa ja mä jotenkin ootan ihan hirveästi, että miltä yleisöstä se tuntuu olla tätä kokemassa, kun näyttelijät ei välttämättä pysykään vaan siellä lavan puolella, vaan me yritetään niin kuin ympäröidä yleisö tällä teoksella. Katsomossa saa kyllä istua ihan rauhassa. Ei tarvitse pelätä, että kukaan tulee koskemaan tai muuta, mutta noin muilla tavoilla tämä teos ympäröi katsojan. Me ollaan puhuttu tosi paljon työryhmän kanssa ja mä oon itse sitä mieltä, että tämä voisi sopia tosi hyvin myös sellaisille ihmisille, ketkä ei välttämättä ole käynyt niin paljon teatterissa, mutta on kiinnostunut vaikka esimerkiksi roolipeleistä tai videopeleistä tai minkä tahansa vaikka kauhuskenestä tai muusta, vaikka tässä tarinassa lopulta on myös tosi paljon semmoisia draamaelementtejä eikä pelkästään kauhua. Mutta tämä voisi olla aika kiinnostava myös sellaisille ihmisille, kelle teatteri ei muuten ole välttämättä tarjonnut ehkä genreiltään sellaisia juttuja, mitkä niitä kiinnostaa. Ja toisaalta ehkä ihmiset, joilla on huolia tämän hetken maailmantilanteesta ja muuta, niin voi ehkä saada tästä paitsi myös semmoista niin kuin tukea siihen, miltä itsestä tuntuu, myös ehkä jotain toivon pilkahduksia. No, mä oon taiteilijana tosi sellainen utelias ja tutkija, että mua kiinnostaa ihan hirveästi aina kokeilla uudenlaisia juttuja ja jotenkin löytää uusia tapoja kertoa ja erilaisia tarinoita, mitä kertoo. Et jotenkin mulle on tosi oleellista se, että mikä tahansa teos, mitä mä oon tekemässä, niin siinä olisi aina joku semmoinen uusi tai kokeileva tai tutkiva, semmoinen uteliaampi elementti. Oli se sitten siinä tarinassa, jota kerrotaan, tai sitten niissä työtavoissa, millä me sitä tehdään, tai sitten siinä itse esityksen muodossa. Ja musta tuntuu, että tässä on itse asiassa ollut niitä kaikkia kolmea. Mä en olisi ajatellut sitä aiemmin, mutta jotenkin, että tässä on täydentynyt tosi hyvin se niin kuin kaikki kolme aspektia, mitkä mua kiinnostaa taiteilijana. No, mitä katsojan kannattaa muistaa, niin ensinnäkin se, että tulee olemaan pimeää, ihan oikeasti pimeää, joten jos se jotenkin pelottaa tai ahdistaa, niin sitten ei välttämättä ole sun juttu, mutta jos se kiehtoo, niin silleen vaan, että on varautunut siihen, että on pimeää. Mua on itkettänyt henkilökohtaisesti jo meidän useimmissa treeneissä, joten jos on ollenkaan sellainen tunteilija kuin minä, niin ne nälinät voi olla ihan hyvä vaihtoehto.